Ja tervetuloa tähän uuteen joulukalenterin jaksoon, tai siis oikeastaan luukkuun. Luukkuun numero 11. 11. luukussa jälleen on uusi elokuva, ja tällä kertaa me puhutaan semmoitteesta elokuvasta, joka valmistui vuonna 1998, ja sen on ohjannut semmonen äijä kuin Joel Coen. Ja sen on kirjoittanut semmoinen äijä kuin Joel Coen yhdessä veljensä Ethan Coenin kanssa. Tämä on semmoinen elokuva, jonka mä näin aikaisemmin, tai siis niin kuin näin heti tuoreeltaan sitten elokuvateattereissa. Ja muistan pitäneeni ihan älyttömästi heti ensimmäisestä kerrasta lähtien. Mä en niin kauheasti tykännyt näistä Joel ja Ethan Coenin ensimmäisestä elokuvasta, siis minkä mä näin, tästä Fargosta. Mutta on sen kyllä niin kuin sen, tai siis tarkoitan, että en silloin tykännyt, mutta on nähnyt sen uudestaan ja mielestäni se on kyllä kans niin kuin ihan solid elokuva kyllä, mutta ei lähellekään niin hyvä kuin motherfucking Big Lebowski. Ai, Big Lebowski. Mä oon niin suuri Big Lebowski-fani, että siinä löytyy Blu-rayta. Sen saa joku tulla hakee lahjaksi vaikka, jos haluaa. Ja sitten mulla on tässä oikein uusi 4K Ultra HD motherfucking kaksakin Blu-ray ja 4K Ultra HD-setti. Oi, Big Lebowski. Joo, siis niin kun mä kattelin tän ihan muutama ilta sitten taas uudelleen jälleen kerran. Ja tää on kyllä niinku semmonen leffa, mikä mun tulee niinku varmaan kerran vuodessa aina katsottua. Siis mä en vaan mahda sille mitään. Tää on niin sika hauska leffa. Eli tässä leffassa näyttelee toi Jeff Bridges näyttelee Dudea, joka on oikealta nimeltään Jeff Lebowski. Ja se sekoitetaan sitten tämmöseen miljardööri Jeff Lebowski. Ja tää filmi alkaa siitä, kun pari jätkää tulee kovisteleen tämän Jeff Lebowskin, Duden kämppää ja sen, missä vittu saa rahat Lebowski, me vittu halutaan rahat tällä, että mulla on mitään vittu rahaa, painukaa vittu. Niin sitten käy ilmi, että ne oli etsimässä sitä rikasta Lebowskia, että se vaimo on jollakin pornodiilereille velkaa, ja siitä sitten käynnistyy tämmönen niin kuin hyvin monimutkainen tämmönen niin kuin kusetushenkinen miksi tätä nyt sanois, niin kuin, tää ei ole niin kuin buddy-filmi, tää on niin kuin, mun mielestä siis tää on niinku montaa eri asiaa. Tää ei mun mielestä Big Lebowski. Tää on niinku ennen kaikkea komedia, totta kai musta komedia, mutta tää ei oikein sovi mihinkään lokeroon sen enempää kyllä. Tää on niinku ylipäänsä, eikä tässä varsinaisesti ole niinku sketsejä eikä mikään. Siis se komedia tulee tässä elokuvassa nimenomaan Jeff Bridgesin ja sitten tietenkään, en muistanut vielä mainita, Dan Goodman. Eli nää pari valjakko ja sitten heidän kaverinaan on myös Reservoir Dogs. Siis tää, voi vitsi, miten Steve Buscemi, miten mä sen voin unohtaa. Ja muutenkin tässä on erittäin hyvä näyttelijäkaarti. Tässä on Philip Seymour Hoffman, mies, joka muistetaan tässä joulukalenteristakin tuttu. Tää pirvoilija tästä Happinessista. Ja sitten on Julianne Moore näyttelee tässä. Ja sitten on jopa toi Roadhouseista Roadhouseista, vitsi, mä en unohdin taas tämänkin, niin kuin pitäis varmaan, oi jumalauta, pitäis varmaan jotain niin kuin harjoitella ennen kuin alkaa kuvaa näitä, mutta siis se, mikä näyttelee Roadhouseista tätä pääpahista, mitä mä nyt en saa tässä päähän, niin ehkä se tulee päähän, mä sanon sen sitten, mutta anyway, hiero, siis oikein niin kuin mahtavan upea castingi, ja siis niin kuin tässä on monta semmoista klassikko, niin kuin hauskaa kohtausta, siis ylipäänsä kaikki, melkein, siis kaikki kohtaukset, missä nämä on keilaamassa, niin kuin Jeff Bridges ja Dan Goodman, ja kaikki kohtaukset, missä ne sanailee keskenään, niin se on hyvä, ja siis varmaan miten kumpikin sanoo, niin what the fuck you talking about? Eli ne puhuu koko ajan eri asioista, ja sitten Donny, eli Steve Buscemi on siellä heittämässä vähän niin kuin kapulaa rattaisiin entistä enemmän on siinä, että niin kuin varmasti ei tulisi niin kuin mikään selväksi tässä. Ai niin, tässä on toinenkin henkilö Roadhouseista, eli toi Elliot. Vittu, miten mä nyt en muista täällä vittu ketään, kenenkään nimeä. Niin kuin toi
Ohoi, voi vittujen kevät. No Peter Stormare tässä on tietysti. Ja sitten tässä on Ben Gazzara on tää, mikä oli Roadhouseista pahis. Ja sitten tietysti tämä Sam Elliot. Sam Elliot ja Ben Gazzara Roadhouseista. Kummakin ovat tässä elokuvassa sitten. Ja todellakin Peter Stormare unohtui mainita. Peter Stormarella varsinkin on hauska rooli. Ne on niitä pornonäyttelijä, saksalainen pornonäyttelijä, joka on 80-luvulla ollut bändissä, jonka nimi on Autobahn. Niin, siis tää on just tämmöisiä yksityiskohtia, niin kuin helvetin hauskoja. Mutta niin kuin sitten tietysti John Turturro. Jes, hyvä, Ville, sä muistat yhden nimen oikein. John Turturro, se on pieni rooli ja mun mielestä ehkä merkittävä tai niinku mieleenpainomi rooli, se on se Jesus Quintanamo, niiden keilailija Nemesis siellä keilailu hallissa, kun tulee sinne niin, että sen jälkeen kun tää Dan Goodman on heilunut siellä aseen kanssa, niin sitten let me tell you something, Bendejo, if you pull that crazy shit on me waving gun at the lanes, I'll take that thing away from you and stick it in your ass and squeeze the trigger until it goes click. Ai, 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 ai. Ja sit se toinen, että what is this bullshit about Shabazz? Niin kuin, I would kick your ass and I would fuck you in the ass on Sunday. I would fuck you in the ass on Saturday, but I fuck you in the ass on Wednesday instead. I fuck you in the ass, niin kuin, vittu joo. Ja sitten, joo, siis ehkä niinku just tässä, tälläkin kertaa, kun mä tämän katoin uudestaan, siis niinku se, missä Dan Goodman saa raivari, kun ne kovistelee sitä yhtä teinijätkää, kun ne luulee, että siellä on ollut $1,000,000 siellä autossa, mikä on ollut varastettu, minkä ne varmaan on löytänyt sitten. Löyti sen koepaperin ja löytää sen kämpän, ja sitten Dan Goodman luulee, että niinku, että se on, jätkä on pöllinyt ne ja se alkaa kovistelemaan siinä ja sitten luulee, että se jätkä on ostanut niillä niiden rahoilla auto ja sit se menee. Siis mun oli pakko katsoa tää kohtaus kaksi kertaa ja siis mä nauroin niinku siis katketakseni jälleen kerran taas niinku se alkaa hakkaan sitä autoa, mikä ei ole sen pojan auto, se on ne naapurin auto, ja sit se huutaa siellä täysillä. You might want to take a look outside and see what happens next, Larry. Ja sit se menee sinne, ottaa sorkkaraudan, alkaa hakkaa sitä autoa ja you see, Larry? You see, Larry? You see, Larry, what happens when you fuck a stranger in the ass? This is what happens when you fuck a stranger in the ass. This is what happens. Tää on niinku joulumieltä. Ja joo, siis niinku nää kohtaukset, mitä mä quotailin tässä, niin tässä on aika paljon F-bombsia, ja kyllä indeed. Tässä elokuvassa on 274 F-bombsia, eli siis kertaa kun sanotaan sana fuck. Ja joku on niitä oikeesti laskenut, ja siis niinku 274, ja mun mielestä, oliko se Kasinossa vai tossa Wolf of Wall Streetissä? Katsotaas nopeasti. Wolf of Wall Street F word count. Joo, katsotaas, mitä tässä. 506 kertaa sanotaan fuck tuossa Wolf of Wall Streetistä. Ja mun ymmärtääkseni se on vieläkin ennätys kyllä. Mutta toisaalta täytyy ajatella, että Wolf of Wall Street kestää 3 tuntia melkein. Ja tää kestää vähän vajaa 10 minuuttia, vajaa 2 tuntia. Että jos tää olisi kestänyt 3 tuntia, niin mä veikkaan, että se voisi mennä kyllä ohi niin kuin Wolf of Wall Street ja se niin kuin fuck ennätys. Mutta siis, niin kuin, siis tää nimenomaan tää dialogi on paitsi niin kuin tosi raunchia, mutta myös niin kuin erittäin hyvin kirjoitettu. Ja siis en mä tiedä, niin kuin mä, niin kuin sanottu, tää on semmonen leffa, minkä mä jaksan katsella niin kuin siis kerran vuodessa. Tää aina naurattaa, tää aina osuu niin kuin nappiin. Ja tota noin, mä en edes muuten mainin, se on yksi suosikkikohtaus, missä ei edes kiroilla, mutta siis se, kun se vuokranantajalla on se omituinen performanssiesitys, että hei, tuutte kattoo sitten, ja sit se pyörii siellä lavalla, niin tää on niinku, mä en mitenkään pysty esittämään tätä, mutta siis se pitää vaan nähdä niinku just semmoista paskaperformanssia, niinku just tätä, mitä vittua se yrittää sanoa tällä niinku siis niinku.
En mä tiedä. Hei, siis 5 tähteä ihan helposti, koska tahansa. Vittu Big Lebowski, The Dude, se on ihan mahtava hahmo. Ja hei, oon ymmärtänyt, että tästä on tehty kyllä tota, siis toi, tästä on tehty niin kuin, siis spin-off jatko-osakin, se The Jesus Rolls, mikä on tullut tänä vuonna joskus keväällä. Mä en oo semmoista nähnyt, ja mä en oo kyllä niin kuin oikeasti suoraan sanottuna kuullut, että kukaan ei olisi puhunut siitä mitään, ja se saattaa tarkoittaa just sitä, että se on vaan niin kuin tyhmää paskaa, siis niin kuin masentava vaan paska, siis on, että okei, kyllä sen kattoo, mutta niin kuin, ei vaan niin kuin oo hyvä. Vähän niin kuin Bad Santa jatko-osa, se Bad Santa 2, niin se oli kyllä paskaa, että niin kuin. Mutta en tiedä, jos oot nähnyt tota tosiaan ton Jesus Rolls, niin kirjoita ihmeessä mulle kommenttikenttään, että niin kun, onko se mistään kotoisin, kannattaako se katsoa. Ja varsinkin jos on näin suuri Big Lebowski-fani, niin olen kiinnostunut siitä kyllä, mutta niin kun, ei ole vaan tullut katsottua. Mutta jos on vähänkään hyvä, niin ilman muuta otan sen kyllä varmasti katseluun semmoista. Jees, hei! No niin, tämmönen joulukalenteri tällä kertaa. Big Lebowski suosittelen, aivan mahtava leffa. Jos et ole, varsinkin jos et ole nähnyt, niin tää kannattaa katsoa. Jos oot nähnyt, niin katso se uudestaan. No, ei tää nyt ehkä joulufilmiä, mutta niinku on tää tavallaan niinku jossain määrin lämminhenkinen filmi kuitenkin. Ja siis kyllähän jouluna pitää katsoa sit vähän tämmöstä vähän letkeämpää. Ja 4K-kuva on tässä, on tarkka. Mä en tiedä, onks tarviiks tämmösen elokuvalla on 4K, mutta niinku hei, come on. Jos parempi kuva on aina parempi kuva. Vai mitä? Pistä mulle hei kommenttikenttään, mitä sä oot mieltä Big Lebowskista, mitä mieltä sä oot komediafilmeistä 4K:na ylipäänsä. Ja tota, ootko sä nähnyt tämän ja mitä sä tykkäät? Puhuin mä ihan paskaa ja niinku jaksaa yhtään näitä samoja humoristisia kohtauksia, niinku lempikohtauksia niinku mä. Niin pistä kaikki nää kommenttia, paina peukkuja pystyyn oikeesti, rohkeesti vaan, ja tilaa tää kanava, jos ei se ole vielä tilattu, ja todellakin paina liity kanavalle, ja niitä teepaitojakin sieltä Discordista voi tilata, tässä on linkki siellä alhaalla kuvaustekstissä, sieltä se löytyy, kaikki löytyy sieltä, ja nyt sitten hei, hyvää päivänjatkoa sinulle, ja tuota noin, niin, tee tänään jotain hienoja, isoja asioita, tai jos et tee, niin pidä silti hauskaa, no niin moi. Don't say you